Kivijalkahoidon parin viikon mittainen markettivastainen kokeilu on lähtenyt ilmeisesti hyvin liikkeelle. Siitä mä en tiedä mitään, koska kuten te näette, täällä ei kivijalkoja ole mailla eikä halmeilla, vaan keskellä ei mitään. Onneksi näreissäkin voi päästä asian ytimeen olemalla kekseliäs, ja mä oon yrittänyt olla kekseliäs menemällä suoraan Sourcelle, eli niille maatiloille, jotka tuottaa sitä luomuraaka-ainetta, joka sitten roudataan Helsinkiin niihin liikkeisiin, joita me tämän kokeilun aikana pyritään suosimaan. Eli mä kävin vierellään maatilalla, jossa Elisa ja Mika tuottaa muun muassa tuoretta valkosipulia. Hyvää kamaa, tätä ei yleensä marketeista saa. Sen lisäksi täytyy puffata hiukan heidän tilaa enemmänkin. Ja tuo maalaismarkkinat Helsingin Töölöön elokuussa, jossa on lähituottajia esittelemässä omaa tuotantoansa, joten käykää tsekkaamassa se, pistän tuohon linkin alle. Sen lisäksi ensi keväänä me on alkamassa tuottaa lihaa, eli karitsaa, luomukaritsaa, jota pystyy tilaamaan puolikkaan karitsan kokoisessa paketissa. 10 kiloa kerralla voi kuulostaa aika paljolta, mutta eiköhän sellainen yksiössä asuva 1,5 hengen helsinkiläisperhe pysty sellaisen tuhoamaan, jos hommaa kaverit paikalle. Eli ei muuta kuin tsekatkaa toi linkki ja nauttikaa tästä kokeilusta.